Lefone vanhempi konstaapeli. Tommi Kiuru, ylikonstaapeli. Hätäkeskuksesta ilmoitus, että siellä on Salmentöyryn tiellä henkilöauto kaadettu kylelleen. Ilmoittajan mukaan sitä ei ole ajettu kylelleen, vaan se on kaadettu kylelleen. Työkö ilmoititte? Joo. Olis tässä ketään henkilöä silloin, kun te tulitte? Vai olette ollut kauan tässä? Kylmä tää konepeltti on ainakin. En mä tiedä, onko tässä kuin suuri riski, että tää kaatuu vielä päälle, kun siinä vähän pyörii. Mutta pimeässä otettuja laadukkaita tapahtumapaikkakuvia on tiedossa seuraavaksi. Miten sä puhut laadukkaita? Pitäisikö tähän ottaa höökiä, niin saisi käydä kääntämään tämän jaloilleen. Tuonne menee huomenna joku kuitenkin katsomaan ja tönimään tuota autoa, niin se on siellä alla. Sitten me tullaan katsomaan vainajaa tähän. Niin. Omistaja ei ole tavoitettu, mutta se on siinä lähes viikon seissut tuo auto. Ai joo, se on niin pitkään ollut. Niin. Joo, kyllähän myö otetaan voimakäyttöön. Kiitoksia! Palataan! Moro! Nyt ollaan muodiyö tapahtumassa Kouvolan kävelykatu Manskilla tässä. Ja tuollahan mekin viimeisimmän muodin mukaan pukeuduttu. Mulla varsinkin, niin mulla on nyt päällä poliisin uusinta. Ja parasta. Moro! No niin, minkälaista on ollut? Onko se ollut hauskaa? Joo. Nyt pitää mennä kotiin jo. Kyllä, poliisi sieltä. No niin, oikein. Selvä. No niin, töitä. Miehet tuossa kuudennesta kerroksesta vienyt mulle 3 puhelinta. Ja mä haluaisin kiitos ne takaisin. Mutta onko sun asunnossa nyt ketään ylimääräisiä tällä hetkellä? Tällä hetkellä siellä ei ole ketään. Puhelinnumero, mistä sut tavoittaa? Ei minua tavoita mistään, kun ne on vielä minun puhelimet kaikkineen. Mentiin sitä avaimilla sisään sinne, niin siellä todellakin löytyi nämä hänen tavarat, mitä 2 puhelinta löytyi ja 1 kamera. Mutta se 3. puhelin, se on nyt kateessa kyllä ihan toistaiseksi. Se nainen halusi kyllä tehdä rikosilmoitukseen siitä yhdestäkin puhelimesta, mikä on nyt poissa. Sano, että pyöreän tarpa ees jotain tolppaa vasten noja. Mä ajattelin, tuliko se teiltä se ilmoitus? Ei ainakaan muilla saatettu mitään. Alright. Kyllä myö nyt jäätiin kakkoseksi. Ei auta minkään. Välillä käy näin. Kun asiakkaat ei oota, että poliisi saapuisi niin paikalle. Että jos saisi niinku palvelua poliisiin, mutta kun ei kelpaa. Hei mies, tuu takas! Saatko olla utelias? Saat olla utelias. Emme sinut kysynyt. Ei. Häneltä? Joo. Miten se teit tossa? Anteeksi, että taisin pistellä siihen kyllä. Joo. Hävettääkö? Hävettää. No se on sentään hyvä asia. Lupaat, että tämä ei toistu enää? Lupaan kyllä. Erittäin huono asia siis. Erittäin huono asia, että pitää tuolla. Joo. Niin no. Ei tollaista enää. Minä muistan. Joo. Okei. Okay. Selvä. Noni. Hyvää iltaa. Mitä en oo ottanut? No voi. Huomenta! Hyvää päivää. No päivääkin käy. Eikö veto riitä enää kotiin? Riittää. Ensin perseelle ja siitä sitten. Ei kun jaloille, ei semmoiseen intian istuntaan, vaan ihan jaloille asti. Nyt ei istuta nuotion ääressä. Niin. No niin. Ketäs te ootte? Poliisista päivää. Oliko yllätys? No ei välttämättä. Ei välttämättä. Joo. Mikäs sun otsa on tullut siihen? On vissiin tota... Ootko kaatunut tässä kivetyksessä? Olevan vaan. Levi lauloi, että tota, arpi kaunistaa. Ja mitä? Sä nimittäin... Mitä että? Paskon housuun. Ai. No. No, sattuu niin paremmin skipiireen. Tulihan ne Helsingissäkin viemärivedet kadulle. Niin. Viekää minut kotiin. Kyllä sä oot muuten kakannut housuun. Oot. Täytyy valitettavasti sanoa, että... Se on niinku ruottamassa sellaiset kakkakommer. Tosivaiheessa ne kakat ja housuus, ne ei haittaa. Aamulla on paljon ilkeämpi. Joo.